Näkyykö se koko opuseen? Ensimmäinen koepusero on tuota koevedos, niin kenttätestissä. Oho. Viime metreillä muutin tuota värihommaa tuossa. Mallasin sitä oranssihommaa, vaan ei se passannutkaan se oranssi tuohon Navy-väriin. Oi saatana, kun hiekan pölyssä tuu akku. Ei se ollut niin hyvän näköinen kuin mitä minä hahmottelin sen oranssia. Siihen kun valkoinen kontrastin väri laittaa, niin ei se onnistu. Niin otin punaiseen sitten. On kyllä, voin sanoa, että enempi kuin tyytyväinen itse tuohon lopputulokseen. Joo. Eihän tämä sikäli mikään erikoinen tietenkään ole. Erikoisen se tekee siitä, että minä tuun itse nämä nimittäin tekemään ja painamaan ja nämä paijat. Mulla on pelit ja vehkeet olemassa. Niin. Minä olen viimeiset 3 viikkoa niin opiskellut tuota tekstiilipainamista. Ihan itseoppineen. Itseopiskelun. Kymmeniä YouTube-videoita kahtonut ja lukenut ja kaikkea muuta, niin nyt eilettään minä sitten, elikkä niin sunnuntaina päivällä, nyt on niin sunnuntai maanantain välinen yö, varti yli 2 minä ajoin. Tulin ennen yhtä tänne juontamaan. Niin sunnuntaina aamulla heräsin ja 4 jälkeen, niin minä aloin tekemään nämä viimeiset nämä kuvat, niin kuin lopullisen kuvan, niin aloin kassaamaan tietokoneelle ja siihen suunnitteluohjelmalle. Paino enteriä, että alahan leikkaamaan kuvia. Muutaman näitä kuvia tein ensin valmiiksi ja sitten vanhoihin teepaitoihin. Niin kuin on tässä pari viikkoa jo, niin vanhoja teepaitoja, niin niihin on harjoitellut sitä painamista. Ja varsinkin tuota kerrostekstin tekemistä, eli tämähän mullahan on vain semmoinen vinyylihomma, eli nämä pitää niin kuin tehdä monessa eri kerroksessa nämä tekstit, niin ei ole sitä direct-to-film-systeemiä, eli sillä printerillä suoraan siihen foliolle tulostetaan kuvaa, että pystyisi niinku valokuvia liimaamaan, kun se oli niin pirun kallis systeemi, että en alkanut sitä heti ekana ottamaan. Niin, päädyin tähän perinteiseen painatus tähän kuuma painatus vinyylisysteemi. Tämä painatushomma, tämähän ei ole niinkö mitään ydinfysiikkaa. Tähän pystyy kukaan vain tekemään, jos hommaa vaan sen kuuma prässi, millä painetaan se teksti tuohon paitaan, niin tämän pystyy kukaan vain tekemään, kun tilaa vaikka sitä mainostoimistosta noita, niitähän pystyy tilaamaan, teet nettihan on täynnä niitä, mikä tekee vain, jos sinä olet suunnitellut logon valmiiksi ja
niin lähetät sinne vaan oikeana tiedostomuotona sen kuvan, niin nehän tulosta ja lähettää postissa sulle, niin sä pystyt niitä kotona vaikka painelemaan. Sehän ei ole tuo per painatus kestä kuin 15 sekuntia. Tuommoinen iso kuva, pikkutekstejä, niitä ei kestä monta sekuntia painaa, mutta isot kuvat, niin 15 sekuntia saa painaa, niitä saa olla 50 asteella. Niin. Mulla nyt on testissä semmonen keskihintaluokan folio tuossa, eikä nämä nyt tämäkin paijani eilettään pesukoneessa jo pesin heti, vaikka sitä ei vissiin saisi ihan heti pestä, mutta minä muutaman tunnin jälkeen niin laitan pessuun jo tämän paijan. Nämä on hyvä pestä tietenkin uudet paijat aina. Niin. Pesin ja kuivaus rummussa vielä käytin kaiken hyvän lisäksi. Minä, että lähteekö sitä kirjaimet irti, mutta ei mitään tapahtunut. Se oli niinkö painatuksen jäljiltä samanlaisena pysyy. Mulla on kaksi paettaa on itellä. On testipuseerona tuossa ja toisessa on pikkuteksti eessä ja iso teksti on selässä. Ja todennäköisesti tuun jättämään vain tuon ison tekstin, niin se on tuohon eteen. Ja tuo ja tuleenkin. Niin. Nimittäin tyhjensin vaatekaapin, missä mulla on kaiken muun nämä työpajat, missä on justiinsa on näitä logofirman mainoksia ja semmosia, missä niin 97.5% noin äkkiä kun muistelen, niin niissä oli teksti kaikissa niin tuossa vasemmassa rinnassa. Niin emme ala kaavoihin kangistumaan ja minusta tuo on kyllä onnistunut sijainti tuohon paettaa. Piti sitä monta kertaa niin teipillä liimata ensin puserran noita painatuksia ennen kuin alan painamaan sitä kiinni siihen. Paita päälle ja peili eessä seissä ja kahtoi. Kaukaa ja läheltä ja kaukaa ja läheltä ja sivulta ja vaikka miten peili eessä seissä, että miltä se näyttää tuo kuvaa ja nyt sitten se lopultakin tuohon asettu ja se on kyllä aika hyvässä paikassa. Niin. Paijathan on kaikki samanlaisia, niin minkälaisia tilaa vain, niin niitähän saapi. Nyt on näitä Fruit Loomi, mikähän tämä oli tämä malli. Tämä on aika hyvä malli, niin tämä ei kyllä purista eikä ahista mistään. Niin. Painatuksethan on, jokainenhan tietää, se on se. Nehän ei ole ikuisia. Ne menee sen vuoden, riippuu miten pessee. Mutta perkele pankot jää kyllä ette. No, niin. Nehän menee sen vuoden ja sittenhän ne alkaa rapistumaan ihan sama. Onko sen painannut joku 40 vuotta paita ja tehnyt vai kuukauden paita ja tehnyt. Sille ei nyt voi mitään, kun se on. Kaikki videot, se materiaalista riippuu tietenkin. Kaikki glitteri semmoset. Glitteri nuo painatukset, ne on sitten erilaisempia painaa. Niissä pitää olla vähän enempi lämpöä ja pitempään pitää. Ja mitä siinä kaikkea niitä oli, niitä vaan. Ei ainakaan vielä ole tulossa glitteriversiota mistään.
Ja tietysti sitten nuo metalliväripainotukset, eli semmoiset kirkkaat hohtavat, niin tuota, ne on taas erilaisia kans painoja. Mutta tämä normaali tuota HTV, eli hot onko se hot transfer vinyl painotustekniikka, niin tämä on niin yksinkertainen, että tässä ei voi epäonnistua muulloin kun aletaan niitä kerroksia laittamaan paikalle. Esimerkiksi niin kuin tässä puserossa, kun on tuo, siinä on vaan punainen pohja, mikä on siitä tekstistä niin kuin se leikkuri leikannut sen ulkomuodon, eli siinä ei ole niin kuin itsessään, siinä punaisessahan ei ole niin kuin tekstejä mitta, se on vain semmoinen, se on vaan niin kuin pohjaväri. Ja sitten tuo valakainen korostusväri, eli mikä tekee nuo kirjaimet, niin ne on sitten semmoisia ohuita suikaleita. Niin niiden yhdistäminen sitten, että ensin kun se painetaan se punainen siihen paitaan kiinni, se antaa vähän aikaa jäähtyä, ihan vähän aikaa. Sitten pannaan se valakainen siihen päälle ja voi paperi siihen väliin tai semmoinen, mikä kestää lämpöä paperi. Ja se siihen päälle ja sitten prässätään. Kun mulla meni, se eka paita meni pilalle siinä, kun minä en muistanut laittaa sitä voipaperia siihen väliin. Minä panin sen valakosen kehysteksti siihen punaisen päälle ja painon sen lämmittimen kiinni ja aukasin. Se tarttu siihen, se punainen väri tarttu siihen. Eikö siinä jälkilämmityksessä, niin se punainen väri sitten tarttu kiinni siihen painolevyyn. Niin se vähän siirti sitten sitä valakosta tekstiä, niin siitä tuli vähän semmoinen porrastusteksti, mutta tuota, opin heti ensimmäisestä virheestä sen, että se pitää muistaa se voipaperi laittaa siihen väliin. Se ensin painetaan se punainen väri 15 sekuntia ylös, antaa vähän aikaa jäähtyä. Sitten se valakonen teksti siihen päälle, ne eli kirjaimet. Voipaperi. Joku 8-9 sekuntia pitää, kun ne on niin ohuet ne valakoset, niin sitä ei tarvitse pitkään pitää. Joku 8-9 sekuntia ja ylös. Ja tuo folio pois siinä, kun siinähän on semmoinen muovifolio, millä ne ja sitten painetaan. Niin se repästää sen folio pois ja siihen pannaan sitten voipaperi taas päälle. Ja painetaan se viimeinen jälkilämmitys, joku 4-5 sekuntia. Sitten se on valmis. Eli tuommoinen paijan painatus, niin se ottaa kaksi kerrospainatuksella, niin karkeasti semmoinen 30 sekuntia. Ja se, miksi minä näitä itse halusin alkaa tekemään, on se, että mulla on aina kiinnostanut tuo painatushomma. Kun on käynyt jossain mainostoimistossa, kun on tehneet siellä, niin että tuo on mukavan näköistä hommaa, kun saapii tietokoneella suunnitella kuvia. Ja eikä tarvitse varmaan suunnitella, jos tilausta jotakin tekee, niin jollakinhan on todennäköisesti valmis logo, että ne lähettää vain SVG-tiedostona sen, niin sen pystyy tekemään. Ja sitten just se näprääminen, käsillä näprääminen. Niin mukavaa semmoista ajan kuluu. Itselläkään kun ei mitään sen kummempaa harrastusta on, niin eipähän tule ainakaan sohvalla maattua, kun on pientä touhua tuossa. Ja suuri syy on se, että kun minä tiesin, että minä itse onnistun siinä, että se tulee onnistumaan, kun suuri ongelma on ollut vaan se
suunnitteluohjelman käyttöön. Eli siinä on nyt se tietenkin jollain lailla menee, mutta pari viikkoa meni tuossa, niin ei se mulla piti kesken sammuttaa aina tietokone. Ei se mulla loppu aina järein juoksu, kun työpäivän jälkeen väsyksissä yritti reenata, niin kun siinä pitää monen kertaan niitä mulukata niitä kuvia, kun sinä tulostat näitä kuvia, niin se ei vain tuu niinku kerralla kaikki valmiiksi, kun sulla pitää leikata niitä tekstejä, siirtää sivuun, valita sieltä, minkä sinä haluat, tulosta se, sitten poistaa se, minkä sinä olet tulostanut, ja sitten minkä sinä siirsit sinne sivuun sen mallin, niin se pitää seuraavaksi tulostaa, ja sitten väsyksissä, niin niitä tuli väärin paineltua nappuloita, niin se aina vääristä välleistä leikkasi niitä kuvia, ja mutta mulla on mennyt tuota kuihan monta metriä sitä on mennyt jo niitä vinyylejä, kun oon reinannut tuossa. Minä oon vanhoja pipoja on, tai mitä en oo pitänyt koskaan päässä, niin niihin on painatellut tekstejä. Kaikki vanhat, missä on vähän reikää jossain, niin teepaitoja, niihin on painannut tekstejä. Ja kaikki pienet teepaijat ja semmoset. Mulla meni niinku oikeastaan hyötykäyttöön, niin kaikki teepaijat, mitkä mulla on varmaan 5 vuotta ollut niinku hyllyssä. Lippalakkeja en vielä alkanut painamaan. Kun pitää ensin noita teepaijat painaa, kun mulla on siihen lämpöpuristimeen. Siihen puristimeen niin on lippalakkien se puristusmuotti, eli semmoset kourut. Ja sitten on 3 erilaiselle mukille on puristukset, mutta mulla ei ole sitä printeriä, että pystyn mukeihin puristamaan niitä. Esimerkiksi jotta kuvia, se pitää olla se DTF-tulosti. Mutta se minun käsityksen mukaan onnistuu, jos ostaa ihan väriprinterin, niin se pitäisi onnistua. Mutta se ei ole, se mukihomma ei ole se tärkein, pitää ensin nämä tekstiilihommat niin handlata kunnolla ennen kuin alkaa muuta suunnittelemaan. Tämmönen oli niinkö tämän kanavan vaatebisnes. Yritän alkaa tekemään niin pitkälle hommaa, että pystyy niinkö muillekin painattamaan. Että jos on valmiita logoja ja muita, niin minä saatan painaa niitä tietyssä määrin, ei tietenkään mitään hirveitä määrä, mutta jos joku 10 paitaa esimerkiksi joku tarvii, niin voi ottaa yhteyttä. Tai vaikka ihan jos jonnekin reissuun on lähdössä joku porukka, joka haluaa jotkut hupipaijat, että jotkut tekstit, vaikka joku rintaa, että pöliä tai jotta eronnut tai karannut tai jotain semmoista, niin semmosia hupipaitoja, niin voin painaa, että johon ei tarvi mitään muuta kuin karkea teksti vain lyhyen rintaan, niin muutamaa viikkoa etukäteen, jos on tiedossa, että on tarvista puseerolle, niin ei muuta kuin yhteyttä, niin mä tuohon puseerot. Ei mikään mahdottomuus ole tosiaan. Pitäisikö tuo kokkeilla, kääntyykö se tässä välikääntöpaikalla, kun minä en nyt, mulla tässä tuossa eessä on noita havuja, vaan ne on piru niin huonoja, että noita ei kehtää alkaa juontamaan. Kääntyisiköhän tämä tässä linkuttamaan? Piru tämä on niin kappea kyllä tämä. Väliin, miten tässä pitää menetellä oikein, tuossa kärryn keula saada. Eli tuossa kärryn peräkin saada tänne taskuun.
Menis kääntöä tuosta. Pikkusen matkaa suoraan ja tuosta lähtee kääntöpöyttää työntämään tuon taskun perään. Pirukas ottaa niin mahdota aikaa tuonne. Mahdollisimman tänne reunan tuohon vallilla, että on saada tuo kärrynke jo. Ei se taida onnistua. Se on tuolta perältä niin kappeja tuo. Ei pysty yhtään kärryä. Joo, ei se onnistu. Se työntää tuon kärryn perään tänne tie. Työntää tuon kärryn perään tänne tie. Minäkäällä perällä kääntymässä. Piruun viet on pahimmolle. Tuosta ei tarvitsisi paljaa ottaa näitä pari koivua, kun pois. No lumet vähän kauempana, niin se juuri se asko ajaa niin ohi tuosta taskusta, että kärryn perässä, että joudut perruttamaan ensin kärryn perässä, että jonnekin sinne vähän kauemmassa. Siitä pukata sitten linkku. Onko se on tuommoinen tämmöinen, tämän mallinen tämä tuo tasku tuolla, niin sille ei tilaa työntää kärryä takaperin tuohon. No, tuli vähän kokkeen. Minä lauantai-aamuna jo koukkasin siitä mutkan. Minä, että onnistuisikohan tässä linkuttaa, vaan jo minä siitä, silloin jo hylykäsin sen. Minä, että kyllä minä vielä nyt yhden kerran kokkeen. Onnistuuko se vai ei se sovi siinä kääntyy. No, ihan hyvällä mallilla siinä mielessä täällä ei enää ole. Mitä tuossa on, 3 kuormaa, kun tuossa on havukuituja, mitä juontaa, ja sitten on joku 2-3 kuormaa, on noita huonompia tuossa, mitä otetaan sitten päivän päätteeksi kotikuormaksi. Tehas kuorman niin sanotusti. Pitää vielä yksi havukuorma ensin ja sitten laittaa tuki. Sitten yksi nippa piti koivuja viedä polttopuksi. Nekin sai saan pihalle jättää. No joo, minä käyn lasettelemassa mutkan tuolla käännyttimessä. Pyyhkästään mä vähän puhtaammaksi tuota lasiin. Että kyllä alkaa päivä kirkastumaan. Jos sattuu aurinko paistamaan. Pimmässä sitä niinkin vaan. Ei niinkään haittattu. Valot on vaan poispäin tästä hytästä. Tuota sylinteriä minä en muistunut laittaa lauantaina, kun minä jätin siihen hallin pihalle tämän nosturin, kun se lähti viemään tuon vientikuskin tuota kuormaan. Niin. Siinä rasvasi siinä halli eessä sitten. Pihalla tämän nosturin, ei käynyt mielessäkään hyttiin tulla, kun ei. Tuota. Niin kuin ei käynyt edes mielessäkään tuota hytissä käydä siinä, vaikka nousin tuota alumiinitikkalla tai noilla A-tikkalla, niin tuohon. Tuntuu rasvaammantu nostopuomin tapiin. No.
tekeepä siitä maanomistajalle tuota. Oho, piruko raskata koe. Niin tota. Saahan tämä se on tunnin päästä aukea mitta tuossa. Sahalla niin tämä menee aika nätisti. Kahteli näitä tässä. Tässä on hyvä. On kyllä oikeastaan kaikki nämä pinot harvennuskoivuun. Ei oikeastaan huonoa tuota klapikoivua olekaan. Tässä näytti, että tässä voisi olla semmoista. Sopii. Nää on ihan täysi nippus. Tää kyllä nyt visunippu. Tuommoista kevyttä pakkaslunta rupesi sateilemaan. Leijailee tuossa. Eikä se vielä pitänyt alkaa sateilemaan. Kyllä se näytti vaan tiistaallekin, niin mitä se näytti 7. Eilettään vielä se näytti 7. 7,3 milliä. Mitä se näytti lumisai? Toivottavasti ei pidä tuota paikkaa. Hyvin ussasti on ollut, että se ei tuota. Se lumisaennustus, niin se ei häviä, vaan sitten kun se, jos se luppaa, että mukaan vaikka plus 10 asteista ilmaa näin keväällä, niin sen se kyllä hyvin herkästi vaihtaa sitten sateiseksi. No, miten ne meni noristi? Toisesta päästä loppaan kiinni. Missä se roikkuu? Ei meinaa tarttua kiinni. Niin se vaan valakeni taas tämäkin pää. Vuorokauden parraita hetkiä tämä kyllä tosiaan. Päivä alkaa valakenemaan. Itse on joku ollut, mitä minä olen. 5 tuntia liikenteessä. Eikö hetki, niin 5 on nytten kello, 4:30 oli kun minä lähdin tuota hallilta. Oli se eilen pitkä päivä olla herreillä, herran, aamulla 4 heräsin. Että en nuku päivällä pääkkäreitä vaikka söi siinä, ja että otanko unet vasten, että en minä tiedä, että jos lähtee juontamaan illalla, niin saavi vähän nukutuksin. Ja lääkeen 4 iltapäivällä haalasi sänkyi. Ja
se oli joskus 20 yli 4 on laittanut tuon viimeisen WhatsApp-viestin, kun kirjoitettiin tuossa. Niin, niin. Sen jälkeen kanssa melko äkkiä on simahtanut. 7 maassa, mitä se oli, kun minä kävin herreillä vessassa käväsi. Söin pari leipää siinä ja lähdin takaisin makkoilemaan. No sehän vielä heti nykäsi unneen sitten. 11 kello sitten soin. Minä että kyllä se nyt on lähetty. Eikö 10:ltähän mulla oli kello jo soimassa? Niin olikin. Minä että ei, nukutti kyllä niin makiasti, niin minä siirisin tunnilla sitten herätystä. 11 rupenin kahvia keittelemään. Pyöriköhän nämä sen verran, että ei. Pitääkö tässä lähteä vielä tuota... Olisiko tuota niin hurjakuvista mä tuohon sahalle ja vielä kyllä juontaisko tuosta vaan niitä havuja. Se kyllä hirveästi kannata enää juontaa, kun kotikuormat saa ottaa metästä. Ei tarvitse juontopinosta alkaa kotikuormaa ottaa. Jaa, nämä enää olikin niin valtava pohjapuu tuolla. Eikö? Näitä näitä vaikka kuin mahdoton tuolla, vaan siellä niin mahdoton pohjapuita näkki ole. Aina vielä on 900 asiaa kourallisia. Koe. No. Lähen nyt. No siellä on toinen sitten myös pystyssä töröttä. Mutta on siitä laita puun, niin ei pyörähä poistu. Perunaa alkaa 3 viikon päästä driftingikausikin jo. No peruuko niin kaukana Espanjassa se eka kisa, niin ei tuu lähettyä. Itse asiassa on kyllä hyvä synttärireissu, kun mulla justiinsa on samalle viikonlopulle syntymäpäivä. Ja onko se muuten?
Joo. Lauantaina sattuu olemaan syntymäpäivät meikäläiselle näkyy tänä vuonna. Ja se oli niin muistaakseni se oli, joo, kyllä se oli. Heinonen driftingitiimi ja sitä tuota kannustetaan niin kuin edelliselläkin kaudella. Nää aloin niin kuin viime kaudella vasta niin kuin seuraamaan. En tiedä mikä se oli oikein tai mikä se oli se homma, että tuota, mistä se alkoi se kiinnosti. Se taisi olla kun näitä Heinosen videota kahtelin, että tämä on mukavaa tunnusta sakkia oli, ja sitten aloin seuraamaan enemmän noita muita tiimejä siinä. Ja no Black Smokeahan sitä on tietenkin tullut seurattua siitä asti, kun ne sillä vanhalla rönttämersulla ajelivat driftinkiä silloin 10 vuotta sitten. Joka paikasta tuli niitä videoita, tai näkyy niitä videoita, kun pojat puutti sillä menemään. Niin sen en minä silloin niin koko lajia tiennyt mitenkään oikeastaan. Tiesin vaan, että ne driftingia ajat, ja siinä mennään sivuun luissuun. En sen kummemmin reagoinut siihen lajiin, vaan silloin viime keväänähän se oli tosiaan, että pitää alkaa enempi tätä seuraamaan. No siihen jää koukkuun sitten, kun alkoi seuraamaan niitä. Tuli käytyä tosiaan 3 kissaa käytyä kahtamassa paikan päällä. Ruotsin ja Alahärme ja sitten Puolassa finaali. Tälle kaudelle on Alahärmää on liput ja Riikan kisa Latviassa sinne on lippu ja sitten on Puolaan on taas finaaliin lippu. Saa nähdä tuota, tuleeko sitä Riikan kissaa käyttöön, mutta Alahärme ja Puola tulee ihan varmasti. Nyt se purkautuu tuon kolotusta. Nyt käytetäänpä tuon. Saipi ajia ihan keulimmaiselle pinolle. Tää vettä tuo ressu, kun se tämä tikku aina luistaa täältä. Saattaa tipahtaa. Buis. Oi kauhea, mikä ritöillä jää. Tuliko tännehän terrettää tuota keppejä joka asuu. Perutta oli poroja mahoton tuossa asfaltitien varrella. Varmaan 100 oli siinä asfaltilla käveli. Äsken kävin tuonne sahalle viemässä tuota yhden havun kuorman. Kato, ja mulla on loppujakso. Minä muistan äsken näkkiä pistää paussille. Koe elään puistu. Ei niitä kukkia olisi saanut mennä kuitenkaan repimään sieltä naapurin kukkapenkistä. Mikä on sillä alkaa jakso? Arvo ja Marjatta Pihakoivun mökillä Sepe Teustien siirtolapuutarhassa. Otan vaan Granströmit tauolle sinne. Siihen voi sitä juontaa näpäättiin joku reissu.
Melekasta lervaa. Hyi. Ui. Ui. Sitä se tuo vaseliini löntti tuonne. Onkohan se tippunut tuolta noista torniletkusta, kun se pyöri nyt tuossa. Ei siinä enää ole paljon. Tässä on mitä tässä on, reilu nippu ja tuossa on sitten... Mitä se? Ei mä happeru kuoro, sopia kuoro. No, pitää ne kuitenkin niitä koivuja huomenna. Ai ja niin tota... Tuota. Nakkaa samalla ulos. Ettei mä tuota konehtaa. Onko se vaaterissa? Ei tuu katsottua kyllä monesti. Kylmä on tuo tuuli. Kylmä on tuu. Katsotaan miten tässä riittää tuota virtaa. Miehessä ja kamerassa, kun tuota... Oli mukaan lattautumassa, niin eipä mulla ollut... inverterissä tuo... Tuo laturi johto kiinni. Elikkä se normi. Onhan tässä enempi kuin niin... Enkä minä sano. Ja mä vaan tuota... Viestin tuon päällikölle, että kurmanteko alkaa. Paljon. Se tuossa oppii vieressä, kun seison, niin näytin, että tässä ei näitä ole kuin nippu. Nippu vasta, kun lakkaa tuota vinssailemaan. Tää nosturista kahtoo, niin se näyttää, että mahtuu, kun nämä kuorumaan kaapeissa. Tälle videolle tosi taas kanavasuosituksia laittaa. Ja se on minä aikaisemmin laittanut tuota niin tukki Tomi. Näkyy mainostavan minun kanavaa tuota tässä. Joku aika sitten. Käykääpä ottamassa hallintaa se sivusto. Jos jo ei ole. Ja tilatkaa näitä kanavia. Se kuitenkin on kahtajia paljon, mutta tuota ei ole tilaajia. Se ei maksa se tilaaminen mitään, eikä se sido mihinkään. Tilaus ja sitten tuota... Siinä on se kellonkuva, niin painaa vielä sitä, niin tuota... Tietääpähän milloin tulee uusia jutkia näkyville. Ja
Lapalakin kanssa Amerikan raitilla, niin siitä kanssa. Mulla ei ole uusi video kesken tässä. En kerennyt pitkään kahtoa, niin nukahin silloin. Milloin minä sitä lauantaina minä sitä aloin kahtomaan. Nukahin kesken kaiken, koska oli niin sippi tuota armottoman työpäivän jäljiltä. Melkein jos nyt tuota jaksas kahtoa tai pysyis herreillä tuota. Tuntuu niin leukojen reviitittävänsä, että senpä tiedät, että kun syöpin. Sen kun hoikaset johon, niin ihan sama vaikka lattialle, niin se saattaa äkkiä 6 tuntia mennä siitä. Niin kahtoo tosiaan, että mitä sillä Amerikan maalla on meininki. On uhkaavan näköiset on nuo pilvet tuolla. Saappaat nähdä minkälainen tuota lumimyräkkä tulee huomiselle. Ei nuo pilvet vielä huomiselle asti tai enää ole tuossa. Mutta toivottavasti ei tule mitään. Ei kyllä tarvisi enää. Mä menen entistä tuota onnettomammaksi nämä mahdollisuudet ajaa puita. On ne nyt aloitelleet tuota koneet, ne on nämä ne yhtiön koneet, niin ne on. Kaikki on asfaltin varrella, niin ilmoittivat tässä, että he siirtää tuota kaikki koneet asfaltin varteen hakkaa. Tai kovien teidän varsiin. Ei asfaltin, vaan että kovien teidän varsiin. Kelepo vaan ajella. Ja pakkaa sitä osaa tuota puuta liikenteessä. Mennään, että ei tuota tehtaat haukka ilmoista. Se on tämä aina tämä kevät, niin se on sitä pirun kyttää. Minun samahan se on syksyllä, eikö ole? Toi pirun tuuri meni väärään. Väärä lokerikko on tuo. Anna mä siihen. Suunnanlenka tietää, että mitä ne painaa. Tai paljonko sinne on jo mennyt. Miksi se ei piippattu? Tää on se vissi on yltääkö se tonne tuo autoon asti sitten, niin ottaa peltareihin vissiin vielä signaalia.
Ei kuulu, mutta ovista. Pitäisikö tehdä oikein rumaa kuorma, kun ei itsellä tarvitse lähteä hirmu ristirankkeli kynettu. Eipä se auta. Joku sanoo, että miten nää tuon näköinen kuormat on tehnyt, niin sanoo, että se petee nakkasini kyynni. Laitan ensimmäisen, että tilas huppareita, niin tuota postiin ja loput pitäisi tulla tällä viikolla, mitä minä tilasin ne, sen pompsi sieltä. Saa nähdä, miten se posti kuluukin. En ole nyt kahtonut, missä se on se paketti. Paketti on tulossa. Oho. Noin. Kaahdistuksen kanahäkki, huomenna koivuja ajettava, miten tässä nyt pystyy nukkumaan, kun tietää, että se on. No ei nuo onneksi pahoja ollut nuo koivut, no näkyy, näettehän tekin. Aamulla nakkeli niitä sen nuppikoiraan. No kuvasin, kyllä minä taasin kuvata. Läpimärkkiä katti on nuo puut. Jätetään vähemmäksi niitä. Puolet puolti, niin 800 kiloa vielä. Kummin päin minä lähden. Tuolta puolen muista kans nostanut. Kuinka paljon tässä on, ei oteta niin. Jähky. Toivottavasti noin yltää noihin pohjapuihin. No.
aurinko se vaan yrittää loivottaa tuolta. Pilven takka. Pyörikö se sinne kauemmas se yks? Niitä on useampi näkki. Läkevä levikki. Läkevä levikki. Joutuu kuin vipstaakkeli hommiin tässä. No nyt se on leuvan välissä jo tuotunut. Mikä, olisiko se tuo semmonen, että se ei... Renksuta ja rymyä tulee kourassa kohdattu. Mistähän me saadaan se sinne... Tuolta näkyy ilman välistä. Apapapapapapapa. Ei kun menee kauemmas, vaan nyt se on tuota kiveä vasten tuossa. Nyt se on pakko saada tuosta. Ei. Kääntyykö se tänne? Käänny. Nyt tuosta kun saa käännettyä vähän sen. Käännettyä tänne päin. Oi, oi, oli lyhyt takaisin sitä. Ja kohan siihen yltys. Hokkeilla. Kerta latingista. Joo, sitäpä ei tarvi lyödä. Tasalle, jos se on niin oikeassa painossa, niin saa nostaa sitten ketingin ylitusta. Tässä ei oo mitään. Missä ei oo mitään. Puhelinmatkan, koska tiet. Eikö mullahan ketingit vielä tulla? En ala käsin syytä. Saasinko mä tästä tältä puolen nostettua, niin ettei tarvitse pyöräyttää tuota. No! Selällä. Ei tajua tuota takimmaista kettinkiä saada se on. Niin takana tuossa. Kauhea mikä solomuulitus. Missä se on koko ketti? Tuo. Oli sen verran pehmet tuo. Lerva, että se tuota sukeltaa tuon leuan nokka. Oho, eipä panna niitä sekaisin. Vietereihin vähän happea laittaa.
Samana vaatalle esikiristykseen. Joo. Pumppulosta pois päältä. No niin. Kameran vai? Loppu sähkö. Se oli silloin jo, kun minä aloin kuvaamaan tältä reissulta. 40% oli. Tähän tuli jo kireet. Kuvasin tuossa jo vähän aikaa. Se loppuko kanan lento. Minnepähän se tämä osoittaa. Tuntuu, että ne on aina vähän väärää suuntaan näyttää. Paljonkohan vitsikö minä kahta, 20. Mä kahtoo, 23 tonnia. Oho, elämä lähes sortu. Tuosta noita hienoja. No niin, sinne meni. On kyllä jotenkin työläs tämä kevät nytten, kun tuota lumen kanssa turruttaa. Ei kyllä muista aikaisemmilta vuosilta, että tuota, miten se meni. Oliko se tämmöistä saikkaamista, että sattaa ja ei sajaa ja sattaa ja ei sajaa. Tuo on kaikkein pahinta, kun se humppaa, niin se tuo. Nää mennään vaan entistä enemmän mäskille nuo tieti kaikki. Tuohon keskelle, niin se on aika hyvin ketinkien alla siinä. No, mitä se tulee aika hyppyyttele. Piruko ei muista sitä sylinteriä laittaa sen, ottaa hallinta sille laittaa. Se on vähän raikasta ilmaa. Kato, jaa, se oli joku oksa tuolla rungon välissä. Thank you.
pinssallaanpa raahallisesti, kun on johtaja ei tulossa vasta silti. Täällä aloin tekemään kuormaa, niin aiko lähteä tulemaan. Mulla ei tästä ole tuurinvaihto paikalle, mitä tästä tuli. 10 kilometriä. Eipä se hättäilemällä kummeni. Varsinkin juontaessa, niin se kannattaa tyhjä alkaa tuota mitään nopeusennätyksiä tekemään, kun se on. Tämä on juontamista, mutta yleensäkin juo ja yleensäkin lastatessa, niin tyhjää sitä alkaa urakoa, mutta nostelee tasaisesti vaan. Tippukohan se tuo tuolta välistä. No. Tappavan tasaisesti. Niin takaa laittaa nämä puut tuohon pankolle. Niin herkästi näkyy keikkaavan tuolta niin tolovan taakse. Aukas, nyt ei mennä vähän eteenpäin tähän. Onko ne vasta niin pitkiä ollut nuo, että ne on vähän niin väkisinkin jo keikannettu. Tai jo tyviä pitkiä ja sitten tämmöisiä porukkana tyviä onkin. Joo, ne oli pikkusen liian taakse laitan nuo pohjapuut, niin se siksi tuota kääntyy. Aukaseen, jos varsinkin takana tuonne on tyviä. Aukaseen, niin se tuota kääntää hyvin herkästi poikittain tuohon päälle sen puu. Tässä muuten itse hoksannut tuossa editoijassa, niin näissä kamerassa on vaikka ääniasetuksia en muuta, mitään muuta kuin tuon kameran vaan vähän tähän päätelineeseen ja etkään johon paikalle, niin tässä on tässä mulla on nyt tämä kolmonen, DJI kolmonen, niin on nyt, niin tässä on paljon semmonen kirkkaampi se, terävempi se ääni. Ja minun mielestäni ääniasetukset itsessään tuossa kamerassa niin on samalla lailla molemmissa. Ja siinä on paljon semmoinen matalampi, pehmeämpi ääni siinä. Tuossa nelosessa. No mä tuon väärinpäin tuohon kyyttiin. Saahan numero puu. Eikö jaa, ei sitä tarvitse numeroita olla kattonut, kun sehän menee tuossa. Lämpölällä. Uikaa.
Sitten me saadaan valmiiksi takatyviin, sitten ei tarvitse alkaa pieksämään. Tuossa. Koko-ralli. Noin. Minkä kerta nostava sille sileäksi. Menneekö taas? Ei se maha taas mennä, kun pää lähtee. Painetaan vähän etulaijasta tuolla. Pitää kato käy kattoo, mitä se painaa, kun se on. Pitääkö se saa ajaa tuota eturatasta yli. Eturatasta yli. Tää oli joku päivityspakettitarjous, oli Tamtronilla. Pystyy näitä vanhempia malleja päivittämään. Siinä onko se Timber Vanivo, mikä se on. En tiedä, pilu. Kannattaako tuo alakka? Vanhaa nosturia.